Jomsa-biili tykittää tuossa taustalla ja me ollaan lähdössä kohta tuommoista pientä metsä EK:ta vetämään tosta kohti Rautakurua, niin tervetuloa vaan mukaan, lähdetään kaivelemaan vähän kultamaita. Jomsa-biili hankittiin aikoinaan tälle Suoltioen tielle, joka oli silloin paljon huonommassa kunnossa. Nyt kun olemme tässä muutaman vuoden jo sitä ajaneet, niin tähän on koko ajan lisät paikkoja ja tasuteltu pahimpia monttuja. Tää ei enää ole oikeastaan näin hirveän paha ajaa. Toki aivan pienellä autolla tänne nyt ei ehkä vieläkään ole mitään asiaa. Perussitymaastori maavara juuri riittää tänne ajeluun, kunhan vaan malttaa mennä rauhassa. No niin, päästiin tänne Suoltioen ylitykselle ja me otetaan täältä kyytiin Arto, joka just kahlaa tuolla ylitte ja just tulikin yli. Otetaan se kyytiin ja ajellaan tuohon Rautakurulle. Lämmin päivä tänään. Tänään tarkoitus, että pystyttäisiin katos, mennäänpä vähän kauemmas tuosta ojasta, niin kuulettekin mitä me puhun. Pystytään katos tämän viikon kaivuitten päälle, että koska säännöstely on aivan helvetillistä vesisaetta. Niin, voidaan sitten kaivella rauhassa. Mutta tässä vähän pohdittiin, että tuleeko tuohon, halutaanko virittää joku närro tuohon ylitykseen, että päästään yli helpommin. Ennen köyden laittamista tasoittelimme joen pohjaa hieman heittelemällä kiviä sellaisiin paikkoihin, missä saappaat tuppasivat jäämään kivenkoluihin, jotka olivat melko syviä. Tämä reissu on sitten sponsoroinut Polar Rengas. Kiitos sinne vielä, että renkaat toimii oikein hyvin, autokin pelaa ihan hyvin. Ei siinä mitään. Lähdetään tuonne Rautakurran suuntaan ihmettelemään, että mitä siellä näkyy. Majaniemihän oli marinoitu tuolla Lemmenjoen seikkailussa jo melko monena vuonna aikaisemminkin. Ja se oli vähän nihkeä lähtemään sinne enää toista, mutta tänne Naruskalle se tuli paljon mieluummin, kun se oli uusi seikkailu hänellekin. Nyt ollaan tässä Rautakurralla ja ihmetellä, että mitä Arto on täällä avautunut maata isommaksi. Siinähän on melkoinen avaus tehty, pitää vaan päättää, miten tätä lähdetään purkamaan vielä. Ränni kasa lyö tuolla missä on ressu. Onko siinä ressun päällä jotakin? On. Ai siinä on jotain. No niin, me piettiin tuossa tommonen pieni neuvottelutuokio, sanotaanko näin. Ja mietittiin, että miten me nyt tätä lähdetään tekemään. Kun me ollaan kaivettu tästä nyt viime kesänä ja todistettu, että siinä on kultaa. Nyt ajatus oli alun perin, että mennään tuosta eteenpäin. Mutta tossa on sen verran räjyjä nuo kivet, että me hypätään ne yli ja kokeillaan tuolta toiselta reunaa vuorostaan tulla tänne päin. Ja toki tuolla missä Arto ja Majaniemi nyt seisoo, niin siitä lähdetään vetämään kiviä pois. Ja punotaan, missä se on, tuossa tuo koivu ja tuolla on koivu, niiden väliin katos ja vetää se tuonne mäkkeen. Huomiseksi on, ja oikeastaan seuraavaksi pariksi päivää on luvattu aika rajua keliä. Me varaudutaan siihen, joku tänne on tää nätti keli, mä koitan laittaa katos siihen, että voidaan huomenna sitten kaivaa kohtuu kuivassa. Ja nyt mulle otettiin tuolta kivien lomasta ämpärillinen soraa, ei näytä ihan älyttömän lupaavalta se sörrä, mutta testataan kuitenkin, katsotaan mitä siinä on. Ja tosiaan niin aika lailla tämä on se seuraavan viikon, tai tämän tulevien parin jakson juttuun, että me avataan tuota ja nostetaan kasaa tuonne jonnekin. Ja sitten rännitetään se tänne samalle ja mihin on edellisetkin rännitykset tehty. Ja katsotaan mitä siinä on, jos siinä jotakin nyt olisi sitten, niin se olisi tietysti hyvä homma. Ei mitään, ruvetaan touhuamaan. Niin kuin näkyy, tää sörä ei ole mitään maailman houkuttelevimman näköistä, mutta siinä on mitä me ollaan täällä alettu kutsumaan Jannen kalliota, eli punaista myrskät, joku geologi sille varmaan osaisi ihan oikean nimenkin antaa, mutta ruvetaan vastaan ja katsotaan mitä siinä on. No niin, paskaus suoritettu tämmönen pikainen kullanhuuhdonta opetuskin teille samalla, niin tässä heti näkee jo silmällä, että tää hiekka on aika vaaleata. Ja se niin jo kauan tuossa alussa, ja kun me ensimmäiset huuhtoiset teimme näin, että joo, ei näytä hyvältä. Ja kyllä se näin on, että tää oli tyhjä ja rautahiekkaakin on aivan minimaalinen määrä, jos tuo ei se on rautaa, tuo musta. Kyllä se jotakin raskaampaa on, kun se viimeiseksi jää tuohon. Ja tuolla niin kuin joku kultahippo olisi, mutta kiille vaan menee siellä. Oikea kiviäänestä, hyvän näköistä kiviäänestä on, niin tuo
varsinainen UPA tai se rikasten, tai no, kultapitoinen aines on kovin kevyttä. Eli me tiedetään, että tuo puhas kvartsihiekka, niin no, se on just sitä puhasta kvartsihiekkaa, että siinä ei paljon muuta ole. Se raskaampi tavara on uponnut syvemmälle, niin otetaan vähän syvemmältä ja mennään katsomaan, että joko siellä on isojen kivien liikuttelu menossa. Arto on Kangen kanssa vähän ohjailee ja kattelee, että pysyy ja Moja-Niemi tuolla pitkän matkan päässä lompakan äärellä ja rupeaa kohta kelkkomaan tuosta kiveä eteenpäin. Tuo nyt ei valtavalle, mutta äsken siirsi, mikä se nyt olikin, tuo kivi vissiin tuossa. Sen kelkovat siitä. Se on kyllä, että alkaa näyttää tämmöiseltä, en mä oikein tiedä miksi tätä enää kuvaile. Tää on tämmönen kuumaisema melkein, kun näitä kiviä on siirrelty. No niin, mun tuossa vielä tuommoinen yksi tuosta veettiin melkoinen kasa tuommoisia keskikokoisia pieniä kiviä. Tuo juuri Kangella pikkusen tärähtää. Vähän tiukassa on se kivi. Ei liiku! Se on hyvin kiinni siellä, ei liiku mihinkään. Maapallo pikkusen liikkuu. Joo, maapallo tärisee, mutta ei se kivi lähde sitten mihinkään kyllä. Paljon siinä oli lompakassa vetoa? 1,6. Ja veto oli 2,4. Nosto oli 1,6. Pari tonnia vetovoimaa kuitenkin, silti ei mihinkään. Toki tossa nyt tulee pikkusen hukkaa, kun se on mutkassa, mutta... Ja se on vielä tonne imetty tonne maahan. Niin, se on jotenkin... Hiekkaa sora. Mitä siellä nyt on? Kiviä. Niin tämä nyt löysi. Ruokatunti vietti ja aletaan jatkemaan tuosta kaivuita johonkin suuntaan. Itse asiassa me ruvetaan virittää tuohon Suomen katos oikeastaan. Mistä puhuinkin tuossa aikaisemmin. Sitä huomista saipäivää varten. Se ei keskeydy hommat sen takia. Tämmönen viritelmä tässä nyt tulee montun päälle iso pressu. Sitten laitan tämmönen vähän niinku väliaikainen, kun jos alkaa vielä sataman kuva. Tuo huomenna sitten liina, joka kiristetään, niin saa vähän niinku harjaa tähän. Niin myös mietitään, jos tuulen se pomppii se liinan. Se käydään tuolla alla itse asiassa. Päivän hyvät työt tehty, tai ainakin joku työt tehty. Lähdetään pikkuhiljaa kieppiä kohti. Ensimmäistä kertaa saunomaan. Tässä monta päivää. Tietenkin se tästä videolta nyt ei näy, mutta me oltiin just pari päivää ennen tätä videota. Tuolla kans metsäreissulla. Päästään vähän peseytymään tänään. Nyt saatiin tuo katos johonkin malliin ja pikkusen maita auki ja läjityspaikka. Ja ei, yksi koevastaus, se ei ollut kovin kummoinen. Se olipa siellä kuoppe. Vie vähän rampetta pois tuosta. Me lähdetään tästä nyt, tai no, nuo meni jo yli tostakin Suoltijoesta ja meikin siitä kohta lompsin yli, mutta tää oli tämmönen homma ja reissu, niin eipäs mennäkään lähemmäs tuota vettä, kun tulee kohina. Tää oli tämmönen homma ja reissu, niin katsi katsella tosta vähän noita muitakin kullankaivuvideoita, mitä tässä ympärillä nyt leijailee. Ja painella peukkuja, jos sivulle ja tilata kanava. Mutta ei mitään. Katella.